Tulossa äitien päivänä. Helga esittää. Meloni Oy. Luvassa on draamaa. Kuunnelkaa nyt hetki! Sulla oli yksi duuni! Romantiikkaa. Sulla ei oo pullaseni! Taas pullani! Jännitystä. Mä en enää tiedä, miten me selvitään tästä. Sekä kehnoja puujalkavitsejä. Mene nyt asian ytimeen. Mä voin tulla sun ytimeen. Saavu Gloriaan todistamaan ryhmätöiden hankaluutta ja koe elämys, jossa on mukana musiikkia, tanssia sekä mahdollisesti valkohai. Helgan speksi. Meloni Oy. Liput nyt myynnissä.